No niin, oikein hyvää päivää kaikille. Se ois Vink täällä. Ja nyt on tällainen tutoriaali kuinka tehdä tai ladata skini. Mulla on tässä näin, kun äsken kuvaus meni vähän pilalle, niin tässä näin. Niin menette vaan tänne, kirjoitatte Googleen Skindex. Sitten jos haluatte esim. Jonkun skinin, kirjoittaa siihen vaikka Creeperi. Täältä näin tulee vaan näitä, jos haluatte esim. Vaikka minkä. No otetaan nyt vaikka tämä, niin sitten vaan tässä näin. Sitten katsoo jo tällaisilla eri taustoilla, miltä se näyttää, ja sitten vaan kirjoita tos noin upload to Minecraft, niin siitä niin vaan. Tai sitten jos haluatte edittää, niin tänne menette editoriin ja sitten täällä näin. Se on valmis sit. No mä itse käytän tätä, että lataan tietokoneelle ja sit menen Minecraft-sivuille ja sit sieltä niin lataan. Paitsi jos sitten haluatte, niin tosta noin sun pitää kirjautua tälle sivulle, että sä voit niinku lataa se sinne, mut sit mä en muut tiedäkään siitä. Niinku, ja sitten tää editori toimii vaan silleen, että jos haluat nyt punaista lisätä tohon noin vaikka punaista. Noin, niin sit se on siinä niin. Eipä siihen muuta tarvitakaan, ja se on sit valmis. Ja sit tästä näin voi vaikka katsoa miltä se näyttäisi, jos siinä ei olisi vaikka pää. Että siinä olisi pelkkä pää. Tai sit miltä se vartalo näyttää, niin voitte keskittyä pelkkään siihen, tai sit käsiin. Tai vaan yhteen käteen tai jalkaan. Ja sit tässä näin vois zoomaa sitä. Noniin, ja sit tässä näin vaan zoomaatte. No eipä siinä muuta. Heippa!